Eli tästä joposta nyt ei sen kummempaa. Tässä on löysällä satula ja ohjain. Sarvet on rumat. Ja sen lisäksi myöskin tämä, että tämä pitäisi sitä etutarkka tähän saada kiinni. Mut ei sen kummempaa. Tuossa on kuusiokoloja vain tuossa satulahommassa. Nää saa vaihdettua Brooksin omiin, mitkä mulla on ennestään olemassa toisessa pyörässä. Ja sitten toi etutarkka onkin sitten asia erikseen, että miten se tehdään, mutta katsotaan vähän, että miten noi lähtee tästä irti ja pysyykö esimerkiksi ihan kuusiokoloa avaimella tää satula Suomessa. Eli tosiaan tästä Brooksit kiinni 2-millisellä avaimella. Homma tiukemmaksi. Laitetaan tänne, niitä ei näy. Tai oikeastaan ehkä tänne, tää on paras paikka sille. Eli tosta. Ja niin, nyt se on tiukalla. Sitten vielä toinen mokoma kiinni. Seuraava homma, mikä pitää selvittää, niin tosiaan tää, että satulaputken pää on aivan löysällä. Ja täällä on tosiaan kuusiokolaa vain. Ja jos mun pitäisi arvata, niin tää olisi 6-millinen. Onko? Noin. Toivottavasti näette livenä, kun mä laitan se ykkösellä oikein. 6-millisellä avaimella. Kiinni tiukemmalle. No ihan pyörätohtori. Palkata mut saman tien mekaanikoksi johonkin pro-tiimiin. Satula kantaa. Satula kunnossa, sen jälkeen viedään pyörä tänne pihalle ja katsotaan se etutarakka myöskin siihen kiinni sitten. Sitten tosiaan tää Jopon etutarakka. Mä oon nähnyt näitä vaan jossain myynti-ilmoituksessa Jopoissa kiinni. Eli mulla ei oo sinänsä ihan mitään hirveetä hajua, että miten tää laitetaan kiinni. Varmaan joku insinööri osas lukee käyttöohjeet tai etsi semmoset netistä, mutta minähän laitan sen kiinni ihan kylmintään. Elikkä tässä on Jopo. Ja varmaan etuharukka on kiinni. Noin. Tonne. Ja sit täältä ylhäältä niin tonne jonnekin. Mitäköhän tälle pitää tehdä? Tuossa on kuva ohjeista. Ja nyt pitäisi vaan jotenkin hiffata, että miten se laitetaan tuohon kiinni. Pitää vissiin hakea jättijakoa vaan. Ja ei muuta kuin tuossa kiinni. Ja toivotaan parasta. Täälläkin näköjään ihan löysällä jo ennestään. Katsotaan mitä se tarkoittaa. Tuosta kiinni. Eipä auta. Tähän täällä pitäisi tehdä. Täällä on kaikki
vähän niin kuin levällään. Nää ylös. Olisikohan sitten vielä tosta jotenkin. Tääkin lähtee tästä ihan näin käsin irti. Ei vieläkään itto. Mikään tää homma toimii. Varmaan voisi joskus katsoa jotain ohjeita ennen kuin lähtee irrottelemaan paloja pyörästä, mutta eihän se homma niin mene. Vielä miten toimitaan sillä tavalla, että osia irti ja katsotaan, miten se takaisin paikalle. Okei, nyt se irtoo tuolta. Joten tää tarkoittaa varmaan sitä, että en tiedä mitä sitten pitäisi tehdä. Tosiaan menee näin. Sitten pitäisi varmaan saada tää stemmi jotenkin irti. Mutta ongelma on se, että stemmin päässä on joku tommonen musta möykky. Mä koitan jollain pikkusella kuusiokolaavaimella vaikka irrottaa sen tuolta. Katsotaan, että mitä siinä käy. Jes, tarkistin asian. Eli tää on ihan kosmeettinen homma, tää pikkunen tulppa tossa. Elikkä tulppa irti. Ja sitten kokeillaan samaa 6 millin avainta. 6 millin yleensä oikea vastaus näissä pyörähommissa. Näin. Stemmi lähtee irti. Hyvä. Muuten yksi eniten käytettyjä tai eniten bang for buck työkaluja, mitä mut löytyy mun työkalupakistani, on tämmönen 2-for-1, missä on Torx-päistä ja kuusiokolaavaimista tämmöset omat all-in-one työkalut, koska mä huomaan, että Torxit ja varsinkin kuusiokolot avaimet niin on jatkuvassa käytössä tässä pyörähommassa. Aina on johonkin tarvetta ja kaikki on eri kokoisia, niin tosi hyvä, kun tommoset löytyy. Mulla on Parktoolilta semmonen ihan kunnonkin työkalu, mutta tämmöiseen perustekemiseen niin tää Motonetin versio on aivan täysin hyvä. Ja tässä nähdään jopa luontaisessa olemuksessaan, luontaisessa habituksessaan hajalla keskellä pihaa 1000 piin päreinä. Ja seuraavaksi mä irrottelen ton etukorin tosta noin ja koitan saada sen tähän kiinni ja toivotaan, että nämä miljoonat palat, mitkä tosta äsken etuharukasta irtosi, saadaan takaisin paikalle. Tässä nähdään pro-tason asennushommia, eli pikkuinen ruuvi ja jättimäinen jakari. Laitetaan tosta. Hän kiristyy. Ei tässä ole mitään vikaa. Sitten vaan renkaat irti. Näin. Elikkä tosta eturenkaan pultti irti.
koska toi on tossa, niin toi se kuulu sitten irrota tähän suuntaan. Niinhän se irtoakin. Elikkä pultti irti ja sitten uitotaan toi uusi etutarakka tonne. Tehdäänkö vaikka näin nyt, vai tää pulta tälle puolelle. No, ei laita. Elikkä etutarakka tuolta ja sitten sama pultti tuonne kiinni. Niin, tämähän on niinku uusi. Sama homma toiselle puolelle. Tämä onkin vähän hankalampi. Tämä näköjään tehty vähän tota leveämmälle akselille. Kyllä tästä. Noin. Siinä se etutarkka nyt on. Nyt mä vaan kiristän kaikki ruuvit ja toivotaan, että se menee hyvin tuohon kiinni. Sitten tosiaan tota laitetaan vaan tätä ohjaalaakrimaista juttua. Kiristetään sen avulla toi etuharukka kiinni tähän. Ja nää putkeen. Ja sitten tota, kun tää on kiristetty, niin tää on varmaan nyt sit se, jolla pistetään tota sarvet paikalleen. Joskaan jossain tossa ja kiristän se sit vielä hetken päästä lisää. Mut sen jälkeen otetaan tää ohjauskannustimen emäruuvia kiristetään paikalle. No niin, nyt on etutarakka kiinni. Ja seuraavaksi otetaan tää ohjainkannatin ja koitetaan ujuttaa se tähän ruosteeseen möykkyyn. Ja tiputetaan se tonne. Noin, nyt tää pitäisi tästä vaan uusiokoloavaimella saada tiukimmalle. Toivottavasti toi nyt kiristyy tonne. No, kyllähän tää menee paikoille. Sitten vielä laitetaan sarvet suoraan ja tää alkaa olla sitten ihan finaalis. Nyt vaan toi eturiivi ruuvi tästä näin tiukemmalle ja alkaa etutarkkaalleen tässä kiinni. Kyllähän tää meni. Tää taisi olla 24 tuumaiselle suunniteltu, mutta ei oo mitään mitä pieni väkivalta ei ratkaisisi. Siinä on maailman pieni kuorma jopa. Eli löytyy edes eteen ja taakse kuormatelineet, niin nyt tällä viittiin lähteä käymään kaupassa.